ihan hillityn määrä puolukoita. Tulin tänne mettään pienelle kävelylenkille haukkaamaan happea, vaikka ei täällä nyt kauhean happirikas ilma ole, kun mittarissa oli 20 astetta ja tosi semmoinen raskas ilma, vähän niin kuin ukkosta olisi ilmassa. Ei ehkä ihan parhaat kengät märässä metsässä kuljeskeluun, mutta onneksi täällä on näitä polkuja. Mulla on ollut tavoitteena se, että sitten kun saa 400 tilaajaa täyteen, niin teen semmoisen kysy ja vastaa videon, eli Q&A-videon. Ja teitä tilaajia on nyt yli 420 tilaajaa siellä, joten oikein paljon kiitoksia, että olette tilanneet minun pikkuruisen kanavan. Ja tervetuloa kaikille uusille tilaajille. Teitä on nyt lyhyessä ajassa tullutkin jonkun verran sinne lisää. Ja jos sulla sattuu olemaan joku kysymys mielessä, jonka haluaisit multa kysyä, niin laitapa tuonne kommenttikenttään kysymystä, niin vastailen niihin sitten myöhemmässä videossa. En ole itse asiassa kertonut itsestäni kauheasti mitään. Ja en ole varma, jos kauhean henkilökohtaista kysyttekin, että tulenko niihin vastaamaan, että se jää nähtäväksi. Käpy tipahti. Onneksi ei päähän. No, toivottavasti tuo tuuli ei ota tuohon mikrofoniin kauheasti. Orava! Oo, ihana! Oi, kun se hyppii ihanasti. Mulla on ollut itselläni semmoinen tavoite, että sitten kun saan 400 täyteen, tämä ulkona kuvaaminen on aika haasteellista kyllä. Tässä on vähän monta muuttujaa mukana. Ja mopo. Ja lentokone. Niin just.